kello on 9 ja tiistai aamu. Ja tässä nyt jatkettiin matkaa tuolta leirintäalueelta. Katsotaanpa kuinka pitkästi mennään. No niin, nyt ruvetaan olemaan semmosilla paikoilla, että tästä se lähtee se Vildmarksvägen. Siinähän se luki. Täällä on ihan mukavat maisemat täällä heti alussa. Tää on Vilhelmiina, oli tossa semmonen paikkakunta, josta tää lähtee tää Vildmarksvägen. Ja katsotaan nyt kuinka pitkästi mennään tätä. Joo, nyt ollaan Vildmarksvägenillä. Tämä on tämmönen reitti, onko tämän kokonaispituus noin 500 kilometriä ja se on tämmönen ympyrän muotoinen täällä keskellä Ruotsin Lappia tavallaan tämä tieteen on ja menee tuonne ihan Norjan rajalle ja sinne Ylängölle. Ja kierretään nyt tätä ainakin vähän matkaa, katsotaan sitten mihin mennään. Että mennään nyt ensimmäiseksi sille, siellä on ne putoukset, eli Trappstegarna, niin mennään kattoo sinne ja jatketaan. Ihan on mukavat maisemat tosiaan tämän tien varressa ollut. Iso järvenrantaa ollaan ajettu. Tää on kiva. Otettiin tässä pieni tauko välillä. Tässä on joku Lillsjöforsen tämä. Ihan on mukava paikka. Komiat maisemat. Ja täällä tarkenee 27 on lämpötila. Oikein mukava. Täällä tosiaan maisemia tässä matkan varrella jo tosi hyvin näkee täältä autosta. Ehkä ne ei näy tähän kameraan niin hyvin.
No niinhän siinä sitten hassusti kävi, että se oli ihan täynnä se parkkipaikka, ettei me nähty niitä portaita muuta kuin pikkusen saatiin kuvattua, mutta ei se mitään. Täällä löytyy muita upeita maisemia, että me voidaan jäädä tähänkin ihailemaan näitä. Ollaan tässä nyt noustu jonkun verran, olisiko joku 730 metriä merenpinnasta tässä kohdalla. Tällä rupeaa puut olemaan kitukasvuisia koivuja ja kohta ei ole puita ollenkaan. Ja jos ajattelee, että missähän me nyt ollaan, niin me ollaan oikeastaan Oulun korkeudella Ruotsissa. Aika lähellä tosiaan Norjan rajaa, niin siksi täällä on tämmöistä maisemaa. Joo, kyllä täällä ihan huimat on maisemat. Joo, siellä on korkeampi nyppylä. Tykkään kyllä maisemista. Tämmöstä karua ja jotenkin hienoa. En tiedä, olisiko tämä se tie, joka suljetaan sitten aina talveksi, että on niin paljon lunta ja keväällä, kesällä avataan vasta. Ainakin tää on täällä Ylängöllä. Pysähytään mekin nyt tähän, missä kaikki muutkin karavaanarit pysähtyy ja on. No nyt ollaan täällä jossain ihan korkealla Ruotsin Ylängöllä, lähellä Norjan rajaa. Täällä on tämmönen parkkipaikka ja paljon muitakin karavaanareita. 800 metriä vähän reilu on tää korkeus merenpinnasta. Hienot on maisemat.
Matka jatkuu luultavasti tänne. Kestää siltä. Joo, maisemat on ihan hienot tässäkin. Sitten jatketaan. Yllättävän vähän täällä on asuntoautoja liikkeellä, mutta kyllä niitä tulee sopivasti vastaan. Kaikki nostaa kättä, aivan niin kuin Suomessa olisi. Ihan kiva. Tässä oli aika kova mäki, mutta ei se nyt. Kyllä me varmaan ylös päästään. Ja kohta pitäisi olla perillä tuossa seuraavassa kohteessa. Me pysäytään siinä syömään ainakin lounasta. No nyt päästiin mäen päälle. Ja sitten alas. Tulin tähän rantaan juomaan kahvit tuossa lounaan jälkeen. Tämä on Stora Blåsjön. Ruotsissa siellä jossain. Tuolla olisi ollut leirintäaluetta ja kaikkia, johon olisi voinut jäädä olemaan, mutta me jatketaan nyt matkaa ihan siitä syystä, että lämpötila on 31. Ja täällä on aika lämmin auringossa. Autossa on vähän viileämpi. Niin jatketaan vielä johonkin päin matkaa. Mukavan näköinen paikka muuten tämä kyllä on. Näin täällä heinätöissä ollaan. Mikäs näissä maisemissa heinätöitä tehdään? Täällä on kyllä komiat maisemat. On lupiine ja tienvarret pullollaan ja sitten vielä tuo järvi tuossa aina välillä näkyy, niin on hieno. Matka jatkuu ja maisemat pysyy yhtä hienona. Paikkakunnan nimi on Strömsund ja tässä käytiin jo pyörähtämässä, kun oltiin menossa leirintäalueelle tonne sillan toiselle puolelle, mutta kun tässä olikin tämmönen kivan näköinen matkaparkki, niin päätettiin, että mennään tänne. No täällähän pitäisi maksaa sillä Swissillä, sehän meiltä ei onnistunut, kun meillä ei ruotsalaista systeemiä ole. Mutta pankkiautomaattista haettiin rahaa, niin sitten se onnistuu varmasti sitä kautta. Ei joko 100 kruunua siis tässä yöpyä. Ei mitään palveluja, mutta paikka on kiva ja tuossa on tuo joki vieressä. Joo, tultiin todella tähän Strömsundin matkaparkkiin ja tämä on tämmönen kotiseutumuseon piha parkki, eli ruotsalaiset osaa ottaa rahat pois. Tämä on todella hyvää bisnestä. Parkkipaikalle matkaparkki ja siitä
100 kruunun velotus, eli noin 10 euroa. Ja siinä saa yöpyä. Nyt mennään katsomaan tuonne rannalle, mitä siellä näkyy. Siellä on varmaan uimapaikka. Tosiaan tässä on ravintolan terassi. Me syötiin kyllä tuolla toisella puolella, kun se oli varjossa. Mutta tämä matkaparkki on tässä ihan vieressä. Ei ole monta metriä. Tässä tämä ravintola vielä ulkopuolella. Tämä on joku vanha rautatie, tämmönen odotussali, asema. Hampurilaista ja pizzaa sieltä sai ihan syötävää. Nälkä lähti. Kello on tosiaan 6:30 ja olihan se hieno käydä tässä aamu-uinnilla. Ei ollut kylmää, mutta virkistävää kuitenkin. Joo, se olisi huomenta täältä Strömsundista. Tältä tämä näyttää täältä sisältä tämä kotiseutu. Piha, tämä nyt on niinkö suoraan suomennettuna. Täällä on idyllinen paikka ja täällä on WC tuohon matkaparkkiin ja tuolla käytiin aamu-uinnillakin taas tuossa joessa ja niin, ja täällä on tämmönen esiintymislava ja täällä sitten iltasiin soitellaan ja tanssitaan tässä pihalla. Ja tuossa on joku pieni kahvila. Niin, ja onhan tuossa tommonen tanssilavakin. Joo, ja matka jatkuu. Tuosta aamulla lähettiin siitä Strömsundin matkaparkista ja nythän meillä on sitten suuntana Uumaja. Ja huomiseksi on puukattu laiva. Oliko se nyt 11 aikaa aamupäivällä? Meillä oli tarkoitus mennä tuonne Kapellskärriin, eli oltaisiin saatu perjantai-laiva, mutta ne on kaikki puukattu jo täyteen ja se olisi mennyt viikonlopuksi ja se viikonloppu lauantai-laiva, niin sehän maksaa aivan maltaita. Sitten päätettiin, että ajetaan tästä nyt tuohon Uumajaan ja mennään yli Vaasaa ja siitä jatketaan sitten Suomen puolella. Varmaan alaspäin. Turku olisi varmaan sitten kohteena. Mutta ei mitään. Ilmahan onko morsia. 24 astetta näyttää mittari ja karavaani kulkee. Tämmöisiä maisemia tänään löytyy matkan varrelta. No joo, nyt siis Uumajassa ollaan. Tässä nyt hoitetaan silta ensin ja käydään tuolla kaupassa. Sitten etsitään vasta majapaikkaa.
Tultiin tänne Uumajan First Camp leirintäalueelle. Tuossa se toinen leirintä oli täynnä. Me ollaan tässä nyt yö ja huomenna meillä sitten lähtee laiva sinne Vaasaan. Leiri on pystyssä ja syötiinkin jo. Ja nyt otettiin pyörät esille ja me lähdetään tästä kahtoon tuota uimarantaa. Eli mennään uimaan. Nyt minäkin olen käynyt kahdesti jo uimassa, eli eilen illalla yhden kerran ja tänä aamuna kävi siellä matkaparkissa uimassa. Ja tämä on tosi iso leirintäalue ihan tässä Uumajan kaupungin kyljessä. Kallis kuin mikään, mutta tuo toinen leirintäalue oli täynnä. 27 ja tuulee mukavasti, niin se vähän viilentää. Lähdettiin pyöräilemään tuonne uimarannalle päin. Tuolla se vesi siintääkin jo, mutta tässä oli vähän huonompi kohta ensin tulla, mutta kyllä me tästä päästään eteenpäin. Ei muuta kuin pyörän selkään menoksi. Tänään syömäänkin vähän helpommin. Ihan vain Turmeekokin bravuuria. Kiilosmakkara. No niin, nyt me lähdettiin tuolta leirintäalueelta pois ja Uumaja jää tänne taakse. Vähän myöhemmin laiva lähtee, niin sitten mennäänkin Suomeen. Kaunistahan täällä on ja aurinko paistaa ja keli on hyvä. Pieni tuulenvire tuolla merellä nyt näyttää olevan. Tällä hetkellä lämpötila on, mitä se on, 23. Että saa nähdä mitä tuolla merellä sitten on. Sinne Ruotsi jää taakse. Vaasaa kohti mennään. Tuolla Raippaluoto, jossa oltiin juhannuksena ja pyöräiltiin. Kauhea tuuli täällä kyllä on.